Hei, tervetuloa videolle. Mä varmaan laitan jotakin otsikkoa tähän tai jotakin, niin te tiedätte, että mistä on kyse. Eli mä oon lähdössä armeijaan. Elikkä 3.7. meikällä alkaa Rovaniemellä palvelus. Ja niin kyllä te varmaan tiedätte sitten, mitä se tulee tarkoittamaan. Elikkä ihan ensinnäkin, että kellekään ei vaan jää epäselväksi, niin se ei tule tarkoittamaan sitä, että mä olisin lopettamassa videoiden tekemistä. Elikkä tilaamalla kanavan te näette edelleen parhaiten, että milloin on tulossa videota. Niitä en ihan samaan tahtiin enää pysty armeijasta käsin tekemään, mutta saattaa olla ehkä, jos joku loma tulee, niin sitten saattaisi jotakin yrittää ehkä joskus pyörittää. Ja se, että kauanko mä tuun siellä armeijassa olemaan, niin sitä ei ole vielä missään määrätty. Mutta että semmoista. Mä ajattelin, että mä voisin oikeastaan tehdä ensimmäisen varsinaisen vlogin, eli mä puhuisin vaikka tällä kertaa armeijasta ja vaikka siitä, että pitäisikö Suomen liittyä mun mielestä NATOon vai ei. Ja toivon, että laitatte jotain kommenttia asiasta. Jos oot tyttö, niin ootko itse ajatellut menevän armeijaan? Tai sitten poika, mitä mieltä sä oot siitä? Musta tuntuu, että mulla itellä ei oo paljon mitään sitä vastaan, että mä lähden sinne armeijaan. Paitsi, että mulla jää nämä opiskelut kesken, eli mä sain justiinsa yliopistolta opiskelupaikan, mutta nyt mä joudun sen sitten ottaa vasta ensi vuonna. Ja veikkaa, että jos mulla ei olisi mitään käsitystä sitä, mitä mä haluaisin tehdä, jos mä en olisi keksinyt, mitä mä haluan opiskella, niin mä olisin varmaan vähän enemmän sillä, okei, että sinne vaan. Mutta nyt kun mulla on 2 työpaikkaa tällä hetkellä, ja sitten mulla alkaisi tuo opiskelu, niin lähdepä siinä sitten nyt armeijaan. Eli semmonen niin sanotusti mettässä juokseminen niin ei ota päähän, mutta sitten se, että jos tekisi vaikka töitä sen vuoden ajan, jos on vaikka vuoden siellä armeijassa, ja jos mietit, että keskiverto suomalainen tienaa vuodessa 37 tonnia, niin haluatko sä mieluummin 37 tonnia, vai haluatko sä mennä armeijaan? Ok, mä kyllä tienaan itse paljon vähemmän kuin se keskiverto suomalainen. Mutta varmaan sillä niinkö tajuatte ton pointin, mitä mä tarkoitan. Eli sillä ajalla, mitä sä oot armeijassa, niin sä voisit tehdä jotakin muutakin. Ja sen takia mä periaatteessa ymmärrän niitä, jotka on sitä mieltä, että Suomessa armeija pitäisi olla vapaaehtoinen. Mutta samaan aikaan mä myös ymmärrän niitä, jotka on sitä mieltä, että ehdottomasti kaikkien pitää mennä armeijaan. Ja jotka ajattelee, että Suomi tarvitsee armeijaa ja semmoista. Euroopassahan hirveän monella maalla oikeastaan ei oo asevelvollisuutta. Että EU-maista mitä löysin, niin Itävalta, Suomi ja Kreikka oli ne maat, ja nyt Ruotsi oli sitten miettimässä, että pitäisikö niiden taas tehdä jotakin. Mutta sitten ne niin aiheesta kukkaruukkuun, niin tyyliin se, että kuka tänne Suomeen olisi sitten hyökkäämässä, tai minkä takia meillä pitää ylipäänsä olla semmonen armeija. Uskallan väittää, että aika moni suomalainen ajattelee, että Venäjä olisi semmonen varteen otettava vihollinen, jolla olisi mahdollisuutta hyökätä Suomeen, ja varmasti onkin. Mutta sillä, että jos se hyökkää, niin mitä se siitä hyötyy, että se saa vähän mettää ja jotakin sotakorvauksia. Ihan sillä ei olisi vielä sitä pinta-alaa olemassa siellä niiden puolella. Mutta Venäjällä on mun mielestä oikeastaan ihan hyvä syy olla kiinnostunut siitä, että onko Suomi esimerkiksi NATOssa, tai että onko meillä armeija. Jos vähän miettii, että mitä tässä on tapahtunut viime vuosikymmeninä, niin tässä on kartta entisestä Neuvostoliitosta. Ja tossa on tommonen kiva kaupunki kuin Moskova, jossa asuu semmoset 13 miljoonaa ihmistä. Ja se on sillä ihan kivasti tuolla sisämaassa, että jos joku hyökkää sinne, niin Neuvostoliitolla ja sen liittolaisilla on aika hyvin pinta-alaa, jolla ne voi puolustaa sitä vihollista vastaan kaukana ennen Moskovaa. Sitten 49 vuonna perustetaan NATO. Tästä puuttuu nyt Yhdysvallat ja Kanada. Mutta tämän idea on se, että jos joku hyökkää NATO-maata vastaan, niin se tulkitaan hyökkäyksenä jokaista NATO-maata vastaan. Sitten 52-luvulla Turkki ja Kreikka liittyy siihen. Sitten 55 Länsi-Saksa ja 82 Espanja. Se mitä tässä tapahtuu taustalla niin on kylmä sota. Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain suhteet on hyvin kireät. Yhdysvalloilla oli muun muassa sellaisia pommikoneita, jotka lensi koko aika kohti Neuvostoliittoa ja kääntyi vasta siinä rajalla poispäin, mutta jos olisi tullut käsky, niin ne olisi jatkanut vielä sinne ja alkanut pommittaa Neuvostoliittoa.
Sitten 90-luvulla Saksasta tulee itsenäinen valtio ja se on osa NATOa. Ja sitten 91-luvulla Neuvostoliitto hajoaa. Sitten 2004 muun muassa Viro, Latvia ja Liettua, jotka oli ennen osa Neuvostoliittoa, liittyy NATOon. Sitten vielä 2009 muutama valtio liittyy vielä NATOon. Ja tällainen tämä tilanne on tänä päivänä. Ja jos vertaa tätä, että minkälainen puskurialue Venäjällä oli, tai Neuvostoliitolla oli puolustaa Moskovaa, vs. että kuinka paljon sitä nyt on, niin uhka on aika lailla niiden ovilla. Ja Venäjä varmaan haluaa sotaa, että katsokaa nyt kuinka lähelle NATOn tukikohtia ne laittaa omaan valtionsa. Mutta tosiaan, Venäjällä on tommonen toinen kaupunki kuin Pietari, jossa asuu suunnilleen saman verran väkeä kuin Suomessa 5 miljoonaa. Niin mä uskon, että jos Suomi pysyy liittoutumattomana ja jos Suomi varmistaa, että kukaan ei tule vaikka Suomen kautta Pietariin, niin Venäjä on hyvin tyytyväinen ja se ei tule hyökkäämään tänne. Sille vaan riittää, että se ei joudu siinä ihan Pietarin etuovella puolustamaan niitä vihollisia vastaan. Eli jos Suomi katsoo, että kukaan ylimääräinen ei pääse Suomen kautta hyökkäämään esim. Pietariin, niin Venäjä ei ensinnäkään tarvitse hyökätä Suomeen, ja toiseksi, jos ne hyökkäis, ja vaikka ne saattaisi peräti onnistuakin hyökkäämään, niin se tulisi hyvin kalliiksi, koska meillä on kuitenkin sen verran iso armeija, että se on taloudellisesti epäkannattavaa, että ne alkaa käyttää hirveästi resursseja siitä, että ne saa ihan pikku pläntiin Suomea, joka muutenkin puolustaisi jotakin semmoista vasta, joka olisi tulossa Suomen kautta Pietariin. Se sitten, että kun NATO on puolustusliitto eikä hyökkäysliitto, niin miksi Venäjä sitten näkee NATO uhkana? Niin se johtuu ehkä vähän siitä, että mistä sä tiedät, että se on puolustusliitto eikä hyökkäysliitto. Yhdysvallathan tuo hirveästi Eurooppaa aseita, muun muassa ohjuksia, jotka on tarkoitettu puolustamista varten. Ja parissa tunnissa semmoisen ohjuksen laittaa kantamaan ydinasetta, että mistä sä tiedät, että se on puolustamista eikä hyökkäämistä varten. Se, että vaikka tilanne nyt saattaisi jonkun mielestä näyttää, että ei Yhdysvallat olisi hyökkäämässä Venäjään, niin mistä sä tiedät vaikka 5 vuoden päästä, että mikä se tilanne silloin on? 40 vuotta sitten se tilanne oli aika paha, ja varmaan nykyiset päättäjät, jotka Venäjällä on, niin ne näkee tilanteen vielä vähän semmosena vastakkainasetteluna Naton ja Venäjän välillä. Mutta semmoista, eli jos Suomi ei anna kenellekään tarvetta hyökätä tänne, ja varmistaa, että se ei ole kellekään kannattavaa, niin mä veikkaan, että Suomen ei tarvitse liittyä NATOon. Mutta tämmöstä, tää on siis se asia, minkä takia mä ajattelen, että Suomi tarvitsee armeijan. Tää video tää on oikeastaan ihan ensimmäinen laatua mun kanavalla, että hienoa jos oot jaksanut katsoa tänne asti. Ensi kerralla sitten varmaan pitää katsoa miten maailma pyörii, mutta varmaan jotakin pelijuttuja, ja me nähdään ensi kerralla.